mutta kiekko menee hieman eteen, siihen ei ehdi aivan Nenonen tuohon tilanteeseen, mutta Nenonen tulee väkisin, lyö ilmasta kiekon maaliin, mutta se on korkea maila, sen näki kyllä täältäkin, ja kyllä täytyy sanoa, olen käynyt jonkun aajunnierinen ottelun katsomassa ja kova oli siellä tuomarina. Miehen käsimerkit, ne ovat kyllä viimeisen päälle sieltä kyllä selkeät näytöt lähtee tältä mieheltä. Joonas Kova. Ja en nyt tiedä montako miestisottelua mies on tuominut. Tuominut nekin varmasti jostain tilalopulta lähtee sitten akatemian vastaisku. Mikko Virtanen ei pääse alueelle ja näin on sitten Laineella paikka. Laine ujuttaa. Ja ujuttaa kauniisti ja lukemat 1-0. Siinä uudestaan tuo Tommi Laineen osuma nyt Laineella. 6 maalia tällä kaudella, 5 syöttöä ja myös pitkään sivussa ja astuu sitten parrasvaloihin kerta heitolla. Kangasmäki odottelee viivalla, Laaksonen, pääseekö syöttämään, pääsee, Kangasmäki, Gröndahl, ei lähde kuti, siinä on puolittainen syöttökuti, muutama sekunti, 5-3, Ilovita laukoo ohi maalin, Laaksonen, nyt pitää iskeä, Gröndahl, kiekko pomppii, ei päästä laukomaan, Stymf jäällä, ja paikka on, ja tyhjä maali edessä, Jere Laaksosella, ja näin tuo käytettiin kuin käytettiinkin, kauan se kesti, mutta sieltähän se tulla tuiversi, Jere Laaksonen 2-0. Siinä uudestaan tuo kiekko lopulta pomppii kuin pomppiikin takatolpalla päivystävälle Lukkolainalle, eli Jere Laaksoselle. Laaksonen Eurajoelta, Eurajoen, oliko Luistin seura, joka olen näkynyt tässä toisessa erässä, eli mies on sitä joukkueen kapteeni sivussa. Näin on käynyt, kun Pitkänen koittaa etukulmasta laukua ja nyt on sitten mies ja kiekko maalissa ja hetkinen, tuomari näyttää, että se on maali. Ja nyt tämä Halisen rynnistys sitten saa toivoton tuloksen. Petteri Halinen kauden 3. osuma, iso kokoinen ja pitkä kaveri vie kiekon maalin. Tässä uudestaan tuo. No kyllä on, johan on tilanne siinä. Halinen kirjaimellisesti vie kiekon maalin, erittäin erikoinen maali, mutta tuomari näyttää saman tien, että siellä se on, ukko ja kiekko. 2-1. Olli Tervon ja Hietasen välistä, kiekko tulee Salmiolle, Salmi maasina taisi olla, ja lopulta kiekko löytyy palvelta, joka räpäyttää sen etuyläpesästä sisään, ja näin lukemat 2-2. Monta kertaa akatemia ei ole hyökännyt, mutta mikä on tärkeintä heidän kannaltaan, lukemat nyt 2-2. Ei onnistunut, ja kyllä on hirvittävää rummutus tuolla, ei siellä rumpalipojalla, vaan nimenomaan Sportpäädyssä. Nyt pitäisi yleisö herätä ja kannustaa omia, kun miten upea maali siinä oli. Kyllä kiekko kävi mielestäni aivan siellä maalin katossa. Ja näin näyttää myös Virtanen, Mikko Virtanen, tekeekö kauden avausmaalinsa. Ja mihin paikkaan se tulee, jos sitä nyt hyväksytään. Mutta mielestäni kiekko kävi tästä, kun katselee nyt tuo uusintaa. Hetkinen, koitetaan, toivottavasti saadaan se nyt vielä, että meikäläinen näköinen oli. Ja nyt vetää Hietanen sitten siinä puolittain jalalla ja lonkalla siinä uiton kumoon. Piispanen pitää kiekon hyökkäysalueella, ei saa Lehtisellä. Ja nyt on Halinen läpi, Halinen ja 2-4. Ja tämä homma alkaa näyttämään entistä pahemmalta. Halinen 4-4 vastaan pelataan keskeltä läpi. Kääntää rystylle, nostaa kiekon verkon perille ja lukemat 2-4.